Only beats. Vastaan päätyy, luo kontakti Mervolasta ja viimeistelee. Hyökkää ja pistää. Whiteberry onnistuu vaikeasta aseen. Hänen pallon kosketukset tänään ovat olleet aika minimissä toistaiseksi. Quisenberry vastaa päätyyn, ohittaa Francis, Jokela auttaa. Quisenberry vie palloon raudan toiselle puolelle. Tuotilan kautta Robertsi. 2 minuuttia 30 jäljellä. Quisenberry. No nyt! Hieno apu Iiro Suomelta. Honka riistää. Quisenberry loppuun asti taidokas viimeistely Ryan Opila. Pallo Robertsi. 2-1 hinnalla mahdollisuus Honkalla. Quisenberry hyökkää Heinosta vastaan. Ja floatterilla kahdetty. Quisenberry selän takaa Tuomi vastaan Toikkanen. Pallo koriin Iiro Tuomi. Quisenberry haastaa päätyyn. Luo kontaktin ja viimeistelee. Niin alkaa hyökkäys selkeästi sekunnit käymään. Quisenberrykin se tietää. Hypyttää siinä hyvin henttosta ja viimeistelee pallon. Ero 11. Korhonen tulossa kentälle välittömästi Hongalta ja nyt sitten Quisenberry tekee jälleen omia temppuja. Roberts takaisin Quisenberrylle, kohti palloskriiniin. Quisenberry kotille sisään, kotti aivan vapaana korin alla, en tiedä mitään Bishop. Hei, tossa on ollut 2/11 ennen äskeistä. Näyttää, että heittäjän täytyy heittää ja Quisenberry näyttää. Nyt Korisliigan runkosarja 3 rajaan, niin sieltä tulee 1 onnistuminen lisää. Miten käy Quisenberry? No näyttää, että kyllä sitä. Quisenberry hakee itselleen tilaa. Hyvin on mukana siinä tilanteessa. Semien Aidulle screeni. Hyvin Quisenberry tulee siitä välistä ja viimeistelee näin. Hänelle päivän 4. Kouvot edelleen vuotaa noita levyreitä. Pallollinen laita tyhjennetään, sitten vähän leikataan ja Riku Korhonen. Kolmosessa se on takaraudassa. Korhonen nappaa levypallon, pelaa sen Quisenberrylle. Quisenberry vastaa Terrylle ja Quisenberry saa. Quisenberrylle, mutta upea lähestyminen Tuomalalta. Quisenberry tunneli ajoon. Ja käy viimeistelemässä raudan toiselta puolelta. Jälleen löytää Quisenberry Tuomio ja Tuomio tänään myös pelin päälle. Iiro Tuomi screeni. Hyvä Tuomi screeni. Quisenberry kolmonen. Kyllä vai. Ja näin näyttää tarjoamaan David Gonzalez poikittaa Biden kanssa jälkeen. Kotti screenaamaan kääntää screenin kulmaa. Quisenberry loppuun asti. 7 sekuntia pohjaan. Ja sitten taas tuo 22. Quisenberry korille. No nyt aukeaa kaista helposti. 8 sekuntia hyökkäysaikaa. Quisenberry vastaan Lehto. Quisenberry loppuun asti ja Quisenberry Pistettuna Nokia kyllä on nyt täyttänyt viime kierroksilla. Sitten lyönti on sen verran kova, että jos terveystä vain piisaa, niin saattaa hyvinkin olla vielä pudottu. Rohkeinen väittää, että häntä ei myöskään ensi kaudella nähdään. Karmea loukkaantuminen mille tahansa urheilijalle, mutta erityisesti koripalloilijalle. Jackson 13 pistettä. Ja sitten vastaa Quisenberry. Kaikki Korisliigan loppukaudet Salon vilppaassa ennen tätä vuotta, mutta nyt siis siirtyminen tosiaan Tampereelle. Kotti vapautuu ja naula erinomainen Quisenberrylle. Neljättä itse oikeassa pöytään nyt oikeassa, kun kotiin aikamoinen Gorta screen ja siitä valit Peltonen. Edelleen palloskriini ja Riku Korhonen sitten tekee sitä Espanjan palloskriini Quisenberry puolimatkan hypärissä. lähteekö haastamaan pelaamalla Quisenberry. Katso tuonne screenin. Lähtee oikealta ohi. Nostaa. Viimeistelee Darius Siitä hyökkäyspää Levarin kolmosen viivan takana. Ja kellossa Quisenberry. 2 pinnaa. Quisenberry. Uotila screenaa. Quisenberry hypär ilmaan. Hypäri pohjaan. Darius Quisenberry. Juttu ja spesiaaliohjelma Vilppalta, mutta keskitytään nyt sitten jälleen itse asiaan. Quisenberry lähtee 3 pisteen heittoon ja saman tien. Kotti. Quisenberry.
ja käy viimeistelemässä yli Onni Mäkysen. Näin. Pyöräytetään toinen neljännes käyntiin. Quisenberry kovaa korille löytää sieltä Robertsi, joka Ja nimenomaan puolessa kentässä Quisenberry. Aivan viimeiset hetket tämän neljänneksen aikana Quisenberry nostaa! Audo Tikkariselle menetys. Quisenberry. Kaaren takaa. Sukkana sisään ja näin. Sisään Kottiin. Vielä Korhonen ekstra syöttö Quisenberry. Upea maltti Hongalta ja Roberts helppo nousta. pää. Kova suoritus amerikkalaisruukielta. Kolmonen sisään, kun saman tien lähtee Quisenberry vastaamaan! Tuo screeni hetsaamaan ja sieltä päästään välitön Quitti lyömään pöytään. Quisenberry kolmonen ilmassa. Nyt se onnistuu. 9. Quisenberry ajaa toiseen päähän ja laittaa puolestaan nyt sitten tää. Quisenberry haastaa Davisia ja vippaa flotterin pohjaan. Sen verran lähtee tuo levy tärisemään, että tästä 2 pistettä Korihaille. Quisenberry nopea kolmonen ja siellä Hienot liikkeet siitä. Quisenberry haastaa Korille, löytää Federico Korin alta onnistuu ja virhe kaupan päälle. Koskia. Tuossa myös kun Koskisen kanssa ne matsia jutteli, niin hän myös tokaisi kokeneesta Kanervosta. Kandenin heitto raudoissa. Irtopallo Quisenberry, Honka juoksee, Quisenberry pudottaa pallon Robertsille. Ei. Rääsää taistelee levypallosta, mutta lopulta se tappaa Quisenberry kaus pohjaan. Ja Korille ja lopulta aina viimeiston. Toiseen päätyy Quisenberry. Toi nopeampi pääty rajalla Quisenberry vastaa Nikkarinen, hyvä kontakti luonti ja erinomainen viimeistely Darius Gonzalez. Quisenberry haastaa päätyyn, vippaa pallon Iiro Tuomelle ja aika lisä goal. Oli myöskin Jokelan rullaus. Quisenberry Tuomi screenaa. Quisenberry antaa palaa ja naulaa kolmosen, joka löysi tilan. Laittaa kaatava hyppeittä Francisista ohi. Robert pystyy, pallo vielä pystyy Quisenberrylle. Quisenberry loppuun asti ja kontaktitilanteessa ja siellä lähtee Quisenberry.